se, mitä me ollaan harjoiteltu yhdessä. Tämä on se, mihin me ollaan panostettu. Väkipakolla väki juomaa, firman pikin eikä kukaan huomaa, miten kaksi kerrallaan pöydästä innova vessaan katoaa. Oliko se Ritva ja Teukka? Mä näin, että Kimmo ja Pasi meni sinne. No se on hyvä, Pasi on ollutkin yksinäinen tässä. Johtaja kähmi tarjoilija. Pasi kulsi ja pala astiaan. Meinasinko unohtaa? Joo, se piti olla Rami. Te nää sitä tiedä. Pasi ehtii kaikkialle vessaan ja kusemaan. Niin, miksei se kussu sinne vessaan, kun se meni sinne? Ja siis tää on se, mitä me ollaan harjoiteltu yhdessä. Tämä on se, mihin me ollaan panostettu. Rami kusi jää pala